Okei, Prato Packers. Meillä on tänään vieraileva tähti, Juho Manninen NHL-vämistä. Miltä sä äijä näyttää? Ei ainakaan pelimiehen vikaa, kun on leftin mies. Mut hei, nyt idea olisi siis sellainen, että rankkuskaba. 3 laukausta jokaisella. Ja katsotaan, kuka saa eniten maaleja. Ja sitten, jos on 3 laukauksen jälkeen tasatilanne, ja sitten sudden death periaatteella ratkaistaan voittaja. Onko kysyttävää? Mikä on palkinto voittajalle? On se urheilija. Sanotaan näin, että voittaja saa valita rangaistuksen jollekin muulle 3. Jollekin muulle 3, ei häviäjälle. Kyllähän häviäjälle joutuu. Voittaja keksii häviäjälle jotain. Otetaan sillä. Onko tämä ok? Ei, tästä ei ollut mitään puhetta. Voiko vielä peru? Jos sä saat rankkariin mahdollisuuden päästä ampuun, niin sä et saa ikinä ampua. Sun pitää aina kynää. Aina pitää tehdä jotain. Jääkiekon ystäville semmonen kuin Youngblood. Lätkä veressä. Numero 9, Dean Youngblood. Oi! Ai, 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 ai! Oh! Oi, oi, meidän juniori nyt ei mihinkään! Hoppa! Joo! Ai, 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 ei näytä hyvältä. Ai! Okei, eli nyt siis tilanne on se, että Hannes ja J-Man Manninen on Jumbo-finaalissa. Mäkkäri ja Jere ratkaisee voittaja, mutta otetaan sitä Jumbo-finaalia alta pois. J-Man, aloita tässä välillä. Ai! Ai, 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 ai! Kyllä! Ohoi! Mites toikin meni, saapa? Mä en ihan oikeesti tiedä, mitä mä teen. Ai, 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 ai! Tästähän tuli onnenpäivä! Okei, eli siis vähän yllättää, Hannes Hyvönen on häviäjä ja nyt ratkaistaan, kumpi voittaa, Jere vai Mäkkäri. Terve! Jerkku! Ai! Tarkastusnauhat on katsottu, kisa on ratkennut. Ja voittaja on selvillä. Voittaja on Toni Mäkiaho. Yes. Come on, annetaan pienet. Hyvänä kakkosena Jere Karalahti. Ehkä pienosena yllätyksenä kolmossia Juho Manninen NHL Väämö. Hannes. Ei hävis. Ja nyt on tilanne sellainen, että Mäkkäri, koska sä voitit, niin eikö sovittu? Voittaja saa kertoa rangaistuksen hävinneelle, niin Hannes joutui toimimaan vähän niin kuin luistimen avaajina, että kaikilta luistimet auki ja jalasta pois, niin se on siinä. Tämä on ihan siistiä. Kaikki on nähty ja koettu, mutta ei tätä. No ei mitään. Täytyy muistaa kuitenkin, että Hanneksen kokemusta. Tästä nelikosta, niin kukahan tässä on voittanut eniten ura-aikana asia. Kyllä mä nyt voin muutamat luistimetkin tässä avata.